Moro! maan oon Tere ja tässä on mun totuudenmukaisesti ehdottoman oikeat mielipiteet ääriaatteista julkisessa keskustelussa. Viime vuosina Suomessa on puhuttu paljon ääriaatteesta ja hyvä niin, puolueisiin mahdollisesti pesityneitä ääriajatuksia on tuotu esiin aktiivisesti ja kansalaisilla on ollut mahdollisuus nähdä vaalisloganeiden taakse. Mutta harmillisesti ne punertavammat ääriaatteet sekä niitä syleilevien tahojen toiminta tuntuu sijaitsevan yhteiskunnan, poliitikkojen ja median sokeessa pisteessä. Viimeisimpänä esimerkkinä toiminen tapaus, jossa eräs puolueeton tutkija väitti Twitterissä meidän kansalaisaktiivien ylläpitämän satiirisivusto päivän byrokraatin olevan rasistinen ja äärioikeistolainen. Keskusteluun osallistui myös Vasemmistoliiton toiminnanjohtaja Miska Dellinger, jonka mukaan me päivän byrokraatin vaikuttajat ollaan fasisteja ja holokaustikieltäjiä ja natseja. Keskustelun no, keskustelu edetessä eräs Twitteristi toi kuvakaappauksin esiin, että Dellinger on käyttänyt Twitterissä myös toista käyttäjätiliä, jolta on suolettu erilaisia massamurha- ja muita väkivaltafantasioita. Dellingerin tililtä tulleiden viestien mukaan fasistien tappaminen on oikeutettua, ja fasisteja on esimerkiksi Nalle Vaalruus, Jari Äänruut sekä koko persupuolue. Ja koska mä sovin Walrusin ja Enrutin kanssa samaan aatteelliseen lokeroon sekä tietenkin toimin osana Dellingerin natsiksi kutsumaa päivän byrokraattia, niin nämä väkivaltafantasiat tuntuu myös mun omaan hyvinvointiin kohdistuneena uhkauksena. Vaikka Dellingerin käytöksen olisi luullut ylittävän uutiskynnyksen heti, niin sai asia hautoa viikon päivät, kunnes Yle sitten julkaisi asiaa koskevan uutisen. Ja vaikka artikkelissa käsiteltiin vaan hyvin kapeasti Dellingerin uhkaavaa käytöstä, niin on tietysti hyvä, että aihe noterottiin edes jollain tavalla. Mutta ne ero, ne ratkaisevat erot. Tällä viikolla perussuomalaisten nuorten varapuheenjohtaja Toni Jalonen joutui eroamaan luottamustehtävästään ilmoitettuaan julkisesti olevansa fasisti. Useamman päivän mediaa hallitsi fasistikohuja niin perussuomalaisten puheenjohtaja Jussi halla kuin Persunuorten PJ Asseri Kinnunen sai vastalla median kysymyksiin ja pääsivät A-studio oikein selvittämään tilannetta koko kansa eteen. Ja näin täytyykin toimia. Se on hyvä asia. Kun poliitikot perseilee, syleilee ääriaatteita tai käyttäytyvät moraalittomasti, niin on median velvollisuus tuoda se asia esille ja tonkia totuus pohjamutia myötä. Mutta mitä tapahtuu nyt, kun Vasemmistoliiton toiminnanjohtaja levittää somessa kunnianloukkaus syytteeseen riittävää törkyä ja massamurhafantasioitaan anonyymiltä feikkitililtä? No, ylejutussa jutussa Vasemmistoliiton puheenjohtaja Lee Anderssonia ei vaadittu irtisanoutumaan mistään. Kukaan ei pyö mitään anteeksi, Vasemmistoliitto katsoo puoluesihteerissä suulla asia olevan käsitelty, eikä kukaan joudu ainakaan eroamaan yhtään mistä. Älkääkä ymmärtäkö väärin en mä toki itsekään lähtökohtaisesti toivo kellekään potkuja, vaan enemmänkin kykyä viisastua omista virheistä. Silti monia muita puolueita kohdellaan vastaavissa tilanteissa aivan eri kriteeristä. Jos jonkun puolueen puheenjohtaja ilmoittaisi julkisesti tilaavansa osia natsiaatteesta, niin helvettihän siitä repiä irti. Mutta kun Vasemmistoliiton puheenjohtaja sanoo olevansa marksilainen, niin asia ohitetaan, ollaan kohautuksella. Jos jonkun puolueen puheenjohtaja sanoisi ollensa nuorena natsipiireissä, niin se poliittinen ura olisi sitten sillä siinä. Mutta kun vihreiden taanoinen puheenjohtaja ilmoitti pyörineensä kommunistinuorissa, ei vastaavaa vaikutusta ollut. Kun kokoomusnuorten varapuheenjohtaja puhui aikonaan heikommasta aineksesta, tuli valtakunnallinen kohu, eroluottamustehtävästä ja vielä lähes vuosikymmenen jälkeenkin seuraava häpeä rangaistus. Mutta mitä tapahtuu, kun feministisen puolueen puheenjohtaja Katju Aro haukkuu mua julkisesti rasistiksi, seksistiksi ja hähmäiseksi oikeistotrolliksi? Entä kun yksi vasemmistoliiton näkyvimmistä poliittisista hahmoista ja sitten min edustajaksi valittu Veronika Honkasalo julkisesti väittää mua väkivaltaiseksi? No silloin ei tapahdu yhtään mitään. Paitsi että iso journalisteja tietysti liittyy aatetoveriansa iloitteluun sitten mukaan. Ja nyt sitten oikeasti nähdään, että mitä tapahtuu, kun vasemmistoliiton toiminnanjohtaja lyö kunnolla yli väitteen kansalaisaktiiveja perustetta natseiksi ja holokaustikieltäeksi ja fantasio poliittisten vastustajien murhaamisella. Koska toista reaktio ei vastaa ollenkaan sitä, mikä tällaisten ääriajatusten kohdalla on tavallista ja mikä olisi kohtuullista. Ei ole näkynyt kiukkuisia pääkirjoituksia, ei vaatimuksia tuomitsemisesta, ei Ylen puheohjelmien poliittisia piinapenkkejä, eikä vihapuheesta puheesta näiden poliitikkojen tai kansalaisaktiivien kiukkuisia reaktioita. Itse asiassa sosiaalisen median vasellaita on tämän viikon ajan yrittänyt karnevalisoida huolta siitä, että julkisessa keskustelussa kommunismi ja muut vasemmiston syleilemät ääriaatteet pääsee kuin koira veräjästä. Sama poliittinen klikki on yrittänyt maanisesti hämärtää sitä täysin oikeata havaintoa kahdesta ääripäästä ja vetää samalla tolkun ihmisten mainetta lokaan maalamalla heistä kuvaa natsiaatteen kätyreen. Aatelkaa. Edellä mainittuihin esimerkkeihin viitaten persunuorten fasistikohu alettua osa somekäyttäjistä kyseli täysin perustellusti, että miksi vastaavissa tapauksissa punertavat ääriaatteet jää tuomitsematta ja ne tuomiot jakamatta. Siis vähän niin kuin nyt vasemmistoliiton virkailijan kohdalla on käämässä. Somekirjoittelun perusteella kommunismin tuomitsemisesta vitsiä vääntävät tahot on osaltaan heitä samoja, jotka esimerkiksi tuomitsee perussuomalaisten kanssa keskustelunkin fasismilla flirttailuksi. He kyllä ymmärtää, miksi esimerkiksi etniset ja seksuaalivähemmistöt seuraa tarkasti äärikonservatiivista liikehdintää meidän yhteiskunnassa. Ja syy on tietysti se, että Äärikonservatismin suosion kasvu tarkoittaisi vähemmistöjen yhteiskunnallisen aseman heikentymistä, pahimmillaan jopa hengenvaaraa. Silti nämä juhlapuheessa on totalitarismista ja vihapuheesta huolestuneen vasemmistovaikuttajat ei mukaan ymmärrä, että miksi me markkina- ja arvoliberaalit ihmiset, yrittäjät ja muut oikeistolaisiksikin tituleeratut tahot, ei hirveästi ilahuta kommunismin valkopesemisestä. Ja syy on tismalleen sama kuin vähemmistöilläkin. Kommunismin nousu tarkoittaisi pahimmillaan meidän päätymistä Kuopan reunalle. Ääriajattelijoille punaisesta mustaan yhteistä on se, ettei ihmisoikeuksia polkevaa autoritääristä totalitarismia nähdä huonona juttuna, kunhan vallankumosta saa tarkkailla takatähtäimen puolelta. Jostain syystä suomalaisessa politiikassa, kansalaisyhteiskunnassa ja mediakentässä kuitenkin vaan mustan puhuva ääripää koetaan aidoksi uhaksi ja punertava ääripää ihan harmittomaksi sylikoiraksi. Ja siis leikin tietysti erikseen. Totta kai ääriajatuksilla on voitava vitsailla ja niistä laskee leikki. Mutta kaikki edellä mainitut asiat huomioon ottaen on varsin selvää, että Suomessa on tarkastettava tätä julkista suhtautumista ääri-aatteisiin. Kaikkiin kollektivistisiin ja totalitaristisiin aatteisiin tulee soveltaa julkisessa keskustelussa samaa kriteeristöä. Niiden pääsy politiikan valtavirtaan estettävä, oli kyse sitten kommunismista, kansallissosialismista, jihadismista tai mistä tahansa liberaalia demokratiaa uhkaavasta aatteesta.